Oli 69. päivä Jeesuksen kuolemasta. Ja jokainen opetuslapsi oli jokapäiväisissä askareissaan. He eivät tienneet, mitä tulisi tapahtumaan. Sillä Jeesus tulisi näyttäytymään heille vielä kerran. Haha, opetuslapseni. Olen porannut kertomaan teille sanoman. Herätkääpäs nyt, pojat. Nyt pystyy siitä. Mitä vittua? Kuka hitti sä oot? Herkäs nyt mestari. Nyt ihan lupaa sinun keskisormasi näyttelemään. Nyt on aika tulla kuulemaan taas pyhää sanaa. Kuka hitti sä olet? Kuunnelkaa, opetuslapseni. Olen päättänyt antaa teille vielä yhden lahjan. Olen päättänyt antaa teille Jesarin. Katsokaa! Mitä sillä tehdään? Ja mitäkö? Ottakaapas tästä, lapseni. Mitä?